moikka Miisa. Kertoisitko sä aluksi lyhyesti meille tästä sun yrityksestä? Joo, eli mulla on tämmönen Mua Miisa-niminen 4H-yritys, missä mä teen pääosin maskeerauksia, mutta tarkoitus olisi joskus tehdä myös meikkauksia ja kynsiin keelivakkauksia. Okei. No, miten ja missä sä markkinoit tätä sun yritystä tai miten sä niinku houkuttelet uusia asiakkaita? No, mulla on oma IG-tili mun 4H-yritykselle. Ja sinne mä laitan aina mun maskeerauksista kuvia, kun mä teen niitä. Mut varsinaisesti mä en oo kauheasti vielä markkinoinut, kun mä oon niin alussa vasta. Mut et siellä Instagramissa. Joo, kyllä. No miksi yrittäjyys kiinnostaa ja miksi sä päätit lähteä yrittäjäksi? No, mä kuulin, että tän ikäisenä voi perustaa tämmösen 4H-yrityksen. Ja sit mulle suositeltiin, että mun pitäis perustaa sellainen mun maskeerausjutuilla. Sitten mä ajattelin, että no joo, että miksei, kun voi niin omasta harrastuksesta tehdä itselleen työn ja sitten just, että voi vähän tienatakin sillä siksi. Okei, kyllä. No millaisiin haasteisiin sä oot ehtinyt jo törmätä ja mistä sä oot saanut apua niihin? No tietysti se, että on vielä näin alussa, niin se. Ja sitten, että on tää korona-aika, myös että perusti sen yrityksen korona-aikana, se on vähän just hankala. Saada asiakkaita, kun tämä on tämmöinen juttu, missä pitäisi vähän niin kuin kohdata ihmisiä. Ja sitten apua saa tietysti aina 4H:ta ja omat porukat tietysti aina auttaa asiassa kuin asiassa. No niin, se on hyvä juttu. Entä minkä sä näet tärkeäksi yrittäjyydessä ja mikä yrittäjyydessä sun mielestä on parasta? No, tärkeintä varmaan se just, että on aktiivinen sen yrityksen kanssa, mainostaa sitä vähän siellä sun täällä. Ja parasta nyt on just se, että saa niinku tehdä sitä, mistä tykkää, saa tehdä omasta harrastuksestaan itselleen työn, just vähän tienata sinne. Mm-hmm. No millaisia haaveita ja tulevaisuuden suunnitelmia sulla on koskien tätä sun yritystoimintaa? No, mä haluaisin tehdä yrittäjänä töitä kampaajana ja sit just tehdä siinä sivussa kaikkia meikkausjuttuja. Ja sit mä haaveilen, että mä pääsen teatterin tekemään maskeeraajan töitä ja sinnekin on varmaan helpompi päästä kuin oma yritys. Kyllä. No tähän loppuun, niin mitä sä sanoisit niille, jotka vielä pohtii sitä oman yrityksensä perustamista? No, perusta ihmeessä, että jos sulla on just joku harrastus, mitä sä niinku rakastat ja sillä on oikeasti mahdollisuus perustaa yritys, niin perusta. Mitäs siihen muuta sanomaan? Kiitos tästä sulle, Miisa, oikein kovasti. Kiitos.